Devet. Yhdeksän. Dani u tjednu. Viikonpäivät. Ponedjeljak. Maanantai. Utorak. Tiistai. Srijeda. Keskiviikko. Četvrtak. Torstai. Petak. Perjantai. Subota. Lauantai. Nedjelja. Sunnuntai. Tjedan. Viikko. Od ponedjeljka do nedjelje. Maanantaista sunnuntaihin. Prvi dan je ponedjeljak. Ensimmäinen päivä on maanantai. Drugi dan je utorak. Toinen päivä on tiistai. Treći dan je srijeda. Kolmas päivä on keskiviikko. Četvrti dan je četvrtak. Neljäs päivä on torstai. Peti dan je petak. Viides päivä on perjantai. Šesti dan je subota. Kuudes päivä on lauantai. Sedmi dan je nedjelja. Seitsemäs päivä on sunnuntai. Tjedan ima sedam dana. Viikossa on seitsemän päivää. Mi radimo samo pet dana. Teemme töitä viisi päivää viikossa.